No niin, eli. Jotta jästää kaljaa sen verran, että kieli sammuttaa. Nopeasti käytiin hakemassa vähän kuvaustarvikkeita verkkokauppa.comista. Toivottavasti aina toimii yhteen. Kaikki myyjä ei ainakaan tiennyt mistään mitään. Mikä on tilanne nyt? Nyt mennään tarkistamaan, että minkälaisen sviitin mä oon meille varannut täällä. Ah, sä oot varannut meille sviitin? Okei, mennään kattoon. Pikkuhiljaa mestoon. Pikkasen haetaan juomaa sitten seuraavaksi. Jahas. Pikkuhiljaa. No niin. No. Köp. VR kommer på Maximarketen. I Köping. Jävla. Vi ska köpa till exempel lilla hamburger och mat och vatten. Kyllä siitä. Ja nu på sidan. Vad sa du? Sidan. Färje. Siinähän se on. Mikä se vierasta? Niin, hyvä se on nyt, että käydään. No niin, rakkaat karvapallerot. Kaunis päivä. Ja päästään justiin lähtöön. Oh yeah. No niin, tervetuloa nyt sitten Vänernin lainen. Ensimmäinen varsin
itellä tuolla uppoamassa Marjamahan. Tuolla on jo yksi kelkka liputtelee tuolla sivussa. Ja tuota niin... Merkkivesi ei kerro moottorissa, mutta meininki on kova. Nyt sä stop recording. Stop recording. Start recording. Mitä tapahtuu? Se kuvaa nyt. Kuvaa. Niin, mutta se siellä rukkii, että start record, mä noin stop recording. Se on edelleenkin ääni on mennyt päälle. Onko se semmoinen tiekka? Ei päätä. Tekee useamman pätkän. Stop recording. Start recording. Fuck you. Se vaan ehkä teki. Katsotaan vaan, ettei tuu tuota... Tuu vapaavuoro. Joo. Mä tuu tämän tilan aika nopea. Kato, mulla on tönkkä toinen. Merkki. Mitä sä olet saatanan kommoinen kala. Onko hyvä? Ei oo. Pintaan pitäis saa. Joo, joo. Tuli nimittäin tuo... Mikä? Tuolla jalat on päähän asti. Aha! Mä yritän saada... Okei. Mutta varo kamera. Haavissa on! Jäi kiinni sinne ruuhun. Jumalauta, jos se peli on auki! Melkein tekis mieli suudaksi. Voi vittu! Mihin vittu? Pois sieltä. Yeah. Ei sillä evää taida olla. Ei. Vittu, sen Ai. Aika kaunista. Ai. Mä voisin sanoa takila on seuraava, eikö tuo perävirta on seuraava, mistä lähtee. Kaikki, Marko, mitä sä oot sanonut koko sun elämäsi aikana, mitään paikkaa.
Tarvitseeko tota sivutettu tarkkaan? Nyt on kala kiinni tuolla, ei ku... Onko se useammas? Ei ku tuolla on siellä kalaa kanssa. No niin, no. Eli tää on... Mä merkitin, tää on näppihommia tämä varmaan. Mitä tää on tää... Meininki? Mitä tää on tää meininki nyt perkele? Mitä tää on tää meininki? Ja mä otan sen, tota, ei tässä kato mitään tähän. Se paskuu tuolla. Tää rupee lähenemään. Joo. Seisooko sulla, saatana? Rauhassa. Joo. Vähän tässä. Vähän peruuttelit. No. No niin.
lähemmäs. Eikä oteta lähemmäs, olisi se kyyti. Okei. On. No siinä. Ja ei oo evää, vittu. Kyllä mitä hätää täällä verkkojen suhteen. Ei oo. Nyt on läski. Huh. Saat sen. Pärjäät. Ei vittu, se on yli 8 saata. Eihän sillä ollut emää. Ei oo. Sitten parantaa kameraa. Joo. Sitten mä laitan ottaa kalaa. Rupeepa sä kelaa kalaa, niin tota... Vaihdetaan vuoroja. Joo, vaihdetaan vuoroja. Se oli vähän niinku rahalle vasti. Päivä 2! Ja kaikki muuttuu paremmaksi! Kyllä! Kiintiä täyteen, saatana! Enemmän taas. Se on taas. Niin, aika hyvä näköinen lohi. Ai
Kiitko, kato! Wow! Aika komeen kokoinen. Eikä oo vittu evääkään, voi harmi. Tää vittu perseestä. Saatana näitä kaloja nostella koko ajan. Tämmönen. Aika. Kaunis. Joku nelosen. Leikattu järvi lohi. Nättiä nättiä. Onko kala? Tupla tsekkaus, ettei sillä oo rasvaista. Evää nopeesti hengissä. Tullaan. Eihä sillä ole! Hei vittu! Hyvä Jussi! Hyvä Marko! On aika raskaa kyllä tää. Vieriskele. Joo, etukaan. On aika komee. On tää hanurista, kun näitä saa koko ajan kelata. Jees. Rasvaa vaan muuta.
Jussi ottaa sun puolelta ton kalan. Joo. Joo, mä ajattelin, että sä saat pääsyn ton lokiin, mikä on tuolla raksissakin viimeksi. Se on sun viimeksi. Niin, mut mä luovutan tän kalan sulle. Ei, niin. Kyllä, mä luovutan sen sulle. Kato, nyt kun vie hyvin. Reikka alkaa oikein parkumaan, kun se sinä vie siimaa. Lokkimies, älä kiireeni suotta. Pakon ei pääse lokki kohtaloa. No mutta tästä ei kyllä mene mun kelausvuoro. Menee. Ei mene. Okay. Oh, no. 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 Oh
Nyt on hirveen kokoinen ainakin. Jumalauta! Onko sillä rasvaa? Ei ole! Saatko sä nostaa sitä sana? Ei vittu! Ei jumalauta, Jarno! Nyt on kymppi rikki, vittu! Ei vittu! Ai jumalauta! Ai jumalauta! Ai jumalauta! Nyt on iso lohi! Nyt on Jarno iso lohi! Ei vittu! Ei oo rasvaa! Menee kymppirikki, varmasti. 11.13! 11.13! 11.13! Jee! Ei vittu! Ei!
Ei vittu! Ei saatana! Kyllä! Ei yli 11 kalaa! Yli 11 kalaa! Ai vittu! Mä olin väsyttänyt sitä jo varten ennen sitä! 11, 19, 11, 17, 11, 11, vittu kun heiluu sen verran. 11, me ollaan 9. 11, 09, me ollaan toisella vaakalla. Se oli samalla sama kala, kun me mentiin samasta paikasta uudestaan, sama huppu ja samalla ne lähtö. Ei vittu mikä kala, hei me jatketaan harjoituksia. Kohta tulee kuvaa, kohta tulee kuvaa. Yli 200 metriä. Ai vittu. Nyt se haalit on teotu perkele. 11.1. Ai vittu. Nyt oli syönyt silleen, että jos pääsit. Se ihan komeasti uistella. Mutta oot vielä tommosen nuoren kasvavan pojan kanssa reissussa, niin se kun perkele tarvii tota unta niin paljon. Hei, pitäisikö meidän siunata meidän täkkiä? Joo, kädet näin. No. Ja laulaa äänittää. Nyt pidä se ääni jatkuu. Tuntuu, että se on jotenkin rikki. Ihan ollut tulee. Siis se rutiinto. Niin, en mä tiedä. Ihan ollut.
Nyt Marko! Rauhoitu! Olisin vähän aikaa odottanut tämän kanssa. Mä justiin kerkesin laskeen 150 ja laitoin tuon laanariin. Niin, niin, sitten mä katsoin, että mitä helvettiä. Onpa täällä muuten virta! Onko nyt jo evakolla? Nyt on kyllä oikeesti virta! Tänne. 440 jalkaa pihalla. Eikä ainakin ne ai, se väärin ole. No ei se väärin ole. Kato, tuolta lähti toinen. Kovimmainen. Tappa. Mitä saa sekin näppi siimuun? Mitä saa molemmat siimat nyt tänne? Mutta niin, musta tuntuu sillä, että siis tuohan tulee nyt ihan tälle. No, kelataan vielä tätä. Joo. Sitten kun saat sen tähän viereen, niin se tulee haavilla tämä eka. Haavilla ne tulee kaikki, mutta tota ei tää. Aivan. Iso. Ottaa vielä otan löysät tohon asti. Nyt jos ylität kurkottamaan, niin onko evää? On. Se on otettava nopeasti päästä pois. Otta tänne. Siitä. Ei oo paha sotku, kun lähtee kuule. Ai vittu, jäi yläkerran koukkuun. No niin. Tää, no niin. Taimenet on vähän tuommosia. Ei oo niin ei pulski. Ei oo niin pulski.
yes. There's and there's two. Yep. That's all you're gonna see, no guys. Ah, niin joo, totta. Pekka laukee on.
Thank you.
löytää mennä, kun närisee. Paska kelaa sen. Ei taaskaan kerran sanoa mitään. Eihän se nyt ihan oppii. Onhan se mitään, saatana. Ota haavi! Ota nyt vittu haavi, saatana! Niin. Kaveri ei edes ota haavia, saatana. Meillä on 6-vitonen lohi täällä vittu. No voi vittu alaa vittu! Vittu, vähän on jätkä tottunut isompaa kalaa vissiin. Ei tullut tämmönen nelosen kalaa, vittu. Alamitta! Laitaan räikeäkin vielä pois. Ihmettä, että se kovasti potkii tuo alamitta, mutta tuli pintaan ja... Ui vittu! Vaikeeta. Ootsä käynyt kalakaupoilla? Joo, käytiin kaverikaan vähän ostamassa. Mikä meni? Ha ha ha!